Tuliko Lionel Messistä Katarin MM-kisojen voiton jälkeen lopultakin maailman paras jalkapallon pelaaja? Tällä videolla mä käyn läpi Messin huikeita uraa ja kerron oman näkemykseni tuohon kysymykseen sitten videon lopussa. Tervetuloa siis mukaan jalkapallon ihmeelliseen maailmaan. Moikka, mun nimi on Petteri. Tykkääkö sä enemmän pelata jääkiekkoa vai jalkapalloa? Mä valitsen itse ehdottomasti ton potkupallon. Mä en oikein koskaan ymmärtänyt lätkän päälle. Eihän siinä edes näe, missä se peliväline viilettää. Ennen kuin mennään itse videon pariin, niin mun on pakko puhua mun uudesta, aika huikeasta yhteistyökumppani Rödestä. Tuttuun tapaan mun mielipidettä ei voi ostaa, joten seuraaviin käyttökokemuksiin ja arvioihin Röde ei ole vaikuttanut millään tavalla. Mä sain Rödeltä uutta gearia, joka on mun mielestä ehdottomasti parantanut mun videoiden äänenlaatua. Tähän settiin kuului Rodecaster Pro 2 Studio-järjestelmä, Podmic-mikrofoni ja PSA 1 Plus-teline. Ensinnäkin toi Rodecaster Pro 2 on ihan huikea vehje. Kyseessä on siis tämmönen kaiken kattava audiotuotantoratkaisu kaikkeen sisällön tuotantoon. Kyse on pirun helppokäyttöistä laitteesta, jonka kaikkiin ominaisuuksiin mä en ole vielä edes ehtinyt tutustua. Varsinkin jos sä mietit esimerkiksi striimaamista, niin toi vehje on ihan täydellinen. Mä oon tapellut mun videoiden äänenlaadun ja äänen muokkaamisen kanssa about aina. Luojan kiitos, tuossa vehkeessä on suoraan asetukset esimerkiksi tälle podmikille, joten ääntä ei sen enempää tarvi käsitellä. Tästä mikistä puheen ollen, niin ootteko koskaan nähnyt kauniimpaa mikrofonia? Lisäksi tässä on mun mielestä hinta-laatusuhde todella kohdillaan. Hintaa näyttää olevan verkkokaupassa 119 euroa. Jos sä oot striimaaja, tubettaja, podcastaaja tai vaikkapa muusikko, niin näitä vehkeitä mä suosittelen sulle ehdottomasti. Tarkemmat linkit löytyy tuolta kuvauskentästä. Mä luulen, että Messikin olisi arvostanut tätä hunajaista äänenlaatua ja mikrofonin uskomattoman kaunista ulkomuotoa. Lionel Messi, koko nimeltään Lionel Andres Messi, syntyi 24. päivä kesäkuuta 1987 Rosarion kaupungissa Argentiinassa. Hänen isänsä työskenteli terästehtaalla ja äiti siivoojana. Isänsä puolelta Lionel oli italialaista ja espanjalaista syntyperää. Myös hänen äidillään oli sukujuuret Italiassa. Rosariossa on muuten syntynyt myös toinen aika merkittävä henkilö, nimittäin Ernesto Guevara, joka tunnetaan paremmin nimellä Che Guevara. Pitäisikö muuten joskus tehdä tästä vallankumouksellisesta sissijohtajasta oma video? Messi on kertonut pelanneensa jalkapalloa aina 3-vuotiaasta lähtien, niin kuin aika moni muukin tämmönen latinopoika. Omien sanojensa mukaan Messi potki palloa aina kun oli mahdollista. Myös talon sisällä, jossa hän asui perheensä kanssa. Messi on kertonut, että hänen palloilunsa seurauksena kodissa meni aika paljon tavaroita rikki, josta hänen äitinsä sitten harmistui todenteolla. No jossain haastattelussa Messi on sitten sanonut, että hän potkii edelleen sisällä palloa. Nykyään kuitenkin ehkä osumatarkkuus on parantunut jonkin verran noista Rosarion ajoista. Toisessa haastattelussa Messi on sanonut, että yhä edelleen minulla pitää olla pallo lähellä, kotona, joka paikassa. Minun täytyy päästä koskettamaan sitä. Messi kärsi synnynnäisestä kasvuhormonin vajaatoiminnasta. Olisi ollut täysin mahdollista, että Messi olisi jäänyt pituudeltaan ainoastaan semmoiseksi 140 senttiseksi. Kasvuhormonioiden ansiosta, jota Messi muuten sai 5 vuotta, hänestä kasvoi kuitenkin huikeat 169 senttimetriä pitkä. Messin ensimmäinen joukkue Rosariossa oli paikallinen Grandoli, johon hänen isoäitinsä Celia vei hänet pelaamaan 5-vuotiaana. Celialla on tärkeä paikka Messin sydämessä. Jokaisen maalin jälkeessä tuuletuksessa Messi katsoo ylös ja nostaa etusormensa kohti taivasta. Tämän tuuletuksen hän omistaa aina Celia isoäidilleen. Vuonna 1995 Messi liittyi Rosario Newell's Old Boys jalkapallojoukkueeseen. Hänen ilmiömäiset pelitaitonsa herätti huomiota huippuseuroissa Atlantin molemmilla puolin. Messistä on pakko sanoa se, että hän pelasi jalkapalloa muuallakin kuin seuran väreissä. Nimittäin katufutis oli vahvasti läsnä hänen elämässään. Katupeleissä alusta oli usein kovaa betonia ja pelivälineenä futsal-pallo, joka tarjosi paremman pallokontrollin verrattuna sitten tämmöiseen perinteiseen kovempaan palloon. Katufutistausta näkyy vielä tänäkin päivänä Messin pelaamisessa. Esimerkiksi matala peliasento sekä jalkapohjalla tehdyt haltuunotot ja jätöt ovat peruja Rosarion kaduilta.
Newell's Old Boysilla ei ollut varaa maksaa näitä Messin 500 puntaa maksavia kasvuhormonilääkityksiä. Apuun tuli FC Barcelona, joka lupasi maksaa nämä hoidot 13-vuotiaalle Messille sillä ehdolla, että hän liittyisi seuraan. Messin ollessa 13-vuotias Rosarion ykkösseura vaihtuikin Katalonian ylpeyteen FC Barcelonaan. Messin mukaan Espanjaa seurasi hänen isänsä ja äiti ja kolme sisarusta jäi sitten Argentiinaan. Sopimukseen FC Barcelonan kanssa liittyy mielenkiintoinen ja aika hauskakin yksityiskohta. Nimittäin seuran nuoriso-osaston johtaja Carles Rexach teki sopimuksen Messin kanssa paperinenäliinalle, kun muuta paperia ei ollut heti saatavilla. Ilmeisesti tällä kaverilla oli aika kiire saada sopimus aikaiseksi Messin kanssa. No Messi aloitti sitten pelaamisen FC Barcelonassa alle 14-vuotiaiden juniorijoukkueessa. Pelisuoritukset jatkuu ilmiömäisenä ja hän teki 21 maalia 14 ottelussa. No ollessaan 16-vuotias Messi sitten teki tämmöisen epävirallisen debyyttinsä FC Barcelonan edustusjoukkueen kanssa, kun he pelasivat tämmöisen ystävyysottelun. Kaudella 2004-2005 Messistä, joka oli muuten tuolloin vasta 17-vuotias, tuli Espanjalla liigan nuorin virallinen pelaaja ja maalintekijä. Vaikka Messi oli ainoastaan 169 senttiä pitkä ja painokin vain 67 kiloa, hän oli vahva, tasapainoinen ja monipuolinen pelaaja kentällä. Leo Messi FC Barcelonan pelipaidassa on varmasti monelle jalkapallon ystävälle se kaikista tutuin näky. Messi sai myös vuonna 2005 Espanjan kansalaisuuden, joka kuitenkin otettiin vastaan ristiriitaisin tuntein kiihkeissä katalonialaisfaneissa. Tämä kuitenkin unohtui melko nopeata, sillä seuraavalla kaudella, eli kaudella 2005-2006 Messi ja FC Barcelona voitti La Ligan lisäksi myös Mestareiden liigan. Messin peli parani edelleen nopeasti seuraavina vuosina ja vuoteen 2008 mennessä hän oli yksi maailman parhaimmista pelaajista ja sijoittui toiseksi Manchester Unitedin Cristiano Ronaldon jälkeen vuonna 2008 kultainen pallo äänestyksessä. Kultainen pallo on ranskalaisen France Football-lehden vuodesta 1956 jakama palkinto, joka myönnetään vuosittain maailman parhaaksi valitulle jalkapalloilijalle. Joskus tästä palkinnosta puhutaan myös Euroopan vuoden jalkapalloilijapalkintona. Tuolloin siis Cristiano Ronaldo päihitti Messin. Usein kuuleekin kysymyksen, kumpi näistä herroista on parempi, Lionel Messi vai Cristiano Ronaldo. Mitä sä vastaisit tohon kysymykseen? Mä oon itse aina pitänyt Messistä enemmän. Tosin tähän saattaa vaikuttaa myös se kuva, jonka Messi on antanut itsestään julkisuuteen. Alkuvuodesta 2009 Messi päätti upean kauden auttamalla FC Barcelonaa vangitsemaan seuran ensimmäisen triplan. Tämä tarkoittaa sitä, että Barcelona voitti tuolla kaudella kolme tämmöistä suurta seuramestaruutta. Näitä oli tietysti La Liga Copa del Rey, joka on vuosittain Espanjassa pelattava cup-muotoinen kilpailu sekä viimeisenä totta kai Mestarien liiga. Tämä ei jäänyt Messin ja FC Barcelonan ainoaksi triplaksi, sillä kaudella 2014-2015 seura toisti tämän saavutuksen. Wikipediasta löytyy muuten hyvä taulukko, jossa on listattuna nämä kaikki triplat, mitä eri seurat on voittaneet. Tuolla kaudella 2008-2009 Messi pisti verkot heiluun 38 kertaa 51 ottelussa. Lisäksi hän voitti tuolla kaudella Cristiano Ronaldon sekä tässä kultainen pallopalkinnossa että FIFAn vuoden pelaajapalkinnossa. Messin loistelias ura jatkui myös seuraavalla kaudella. Hän teki kotiyleisönsä edessä Camp Noulla 34 maalia ja siivitti FC Barcelonan jälleen La Ligan voittoon. Lisäksi tuona vuonna napsahti Golden Show-palkinto sekä jälleen kerran kultainen pallo. Maaliskuussa 2013 Messi teki 233. maalinsa Barcelonassa ja hänestä tuli seuran kaikkien aikojen paras maalintekijä La Ligassa. Messi oli tuolloin ainoastaan 24-vuotias. Vuonna 2014 Messi teki jälleen Barcelonan maaliennätyksen 370 maalilla. Lisäksi samana vuonna hän rikkoi myös oman uransa maaliennätykset sekä Mestarien liigassa että La Ligassa. Hypätään seuraavaksi vähän tutkiin Messin maajoukkueuraa Argentiinan pelipaidassa. Messi on pelannut yhteensä 172 A-maa-ottelua, jossa hän on takonut huikeet 98 maalia. Syöttöjä Messille on kertynyt maajoukkueuran aikana 55 kappaletta.
vuotta. Messi on pelannut koko ammattilaisuransa Euroopassa. Lisäksi, kuten tällä videolla on jo aikaisemmin tullut ilmi, niin Messillä on kaksoiskansalaisuus. Messin siteet on kuitenkin säilynyt Argentiinaan vahvoina koko hänen uransa ajan, ja hän on ollut Argentiinan maajoukkueen riveissä aina vuodesta 2005 lähtien. Tilanne voisi myös olla toinen, sillä Messille tarjottiin paikkaa myös Espanjan maajoukkueessa. Jotain Messin suhteesta Argentiinaan kertoo se, että vaikka hän on asunut yli puolet elämästään Barcelonassa, Messi puhuu edelleen Espanjaa Rosarion murteella. Leo Messi teki nuorten maajoukkueen debyyttinsä ystävyysotteluissa Paraguayta ja Uruguayta vastaan vuonna 2004. Seuraavana vuonna Messi valittiin myös mukaan nuorten Etelä-Amerikan mestaruuskisoihin. Noista kisoista saldona oli 5 maalia ja pronssinen mitali, mikä mahdollisti sen, että Argentiina pääsi mukaan nuorten MM-kisoihin. Kisat pelattiin kesällä 2005 Alankomaissa ja Messi johdatti Argentiinan mestaruuteen. Kisoissa Messi voitti parhaan pelaajan palkinnon sekä maalikuninkuuden. Ensimmäisen miesten maaottelunsa Messi pelasi 2005 Unkaria vastaan. Toi kyseinen peli ei tuonut Messille mitään kauhean suurta kunniaa. Hän nimittäin tuli vaihdosta kentälle ja 47 sekuntia tämän jälkeen hän lensi ulos pelistä. Punainen kortti tuli siitä, että Messin kyynärpää osui unkarilaispelaajan kasvoihin. Ensimmäisen aikuisten MM-kilpailuottelunsa Messi pelasi vuonna 2006 MM-kisoissa Saksassa. Noissa kisoissa Messi teki yhden maalin ja Argentiina karsiutui puolivälierissä. Vuonna 2008 Messi oli mukana Argentiinan joukkueessa, joka voitti olympiakultaa Pekingin olympiakisoissa. No, tämä on tietysti hieno saavutus sinänsä, mutta jos seuraa futista, niin tietää sen, että olympialaiset ei ole lähimaillekaan yhtä arvostettu kuin MM-kisat. Vuoden 2004 Brasilian MM-kisoissa Messi esitti huikeita pelisuorituksia. Hän teki 4 maalia ja johdatteli Argentiinan lohkovaiheen läpi aina pudotuspeleihin. Tuolloin Argentiina eteni aina finaaliin saakka. Mestaruutta ei kuitenkaan tullut ja Argentiina hävisi 1-0 Saksalle. Messille kisat oli kuitenkin menestys ja hän voitti Golden Ball-palkinnon turnauksen parhaana pelaajana. Copa Amerikassa 2015 Argentiina voitti hopeaa finaalissa Chileä vastaan. Jos ette tiennyt, niin Copa America on Etelä-Amerikan jalkapalloliiton CONMEBOLin järjestämä maanosan mestaruusturnaus. Tuolloin varsinainen peliaika päättyi 0-0 tasapeliin. Messi teki Chilelle 4-1 päättyneessä rangaistuspotkukilpailussa Argentiinan ainoan maalin. Myös seuraavana vuonna Copa Amerikassa olivat loppuottelussa vastakkain Chile ja Argentiina. Peli päättyi jälleen maalittomaan tasapeliin ja lopputulos piti ratkaista pilkkukisassa. Jälleen Chile päihitti Argentiinan. Messi oli myös vetämässä pilkkua, mutta epäonnistui ja ampui maalin yli. Chile voitti pilkut lopulta 4-2. Chilelle kärsityn finaalitappion jälkeen Lionel Messi yllätti kaikin ja ilmoitti, että hän lopettaa uransa maajoukkueessa ainoastaan 29-vuotiaana. Messi totesi tuolloin, että maajoukkueurani on ohi, olen tehnyt kaikkeni. Se sattuu, kun emme ole mestareita. Messi oli tuossa vaiheessa voittanut 5 kultaisen pallon vuoden parhaana pelaajana. Maajoukkueessa hän ei kuitenkaan ollut voittanut mitään muuta kuin kultamitalin noista Pekingin olympialaisista. No, Messin päätös lopettaa uransa oli ilmeisesti tämmöinen vähän äkkipikaistuksessaan tehty hätäinen päätös, nimittäin noin kuukauden päässä elokuussa 2016 Messi ilmoitti, että hän jatkaa edelleen maajoukkueuraansa. Vuoden 2018 MM-kisoissa Argentiina karsiutui jo lohkovaiheessa, kun he hävisi Nigerialle. Messi pelasi tuolloin kaikki Argentiinan 4 ottelua. Kisoista oli saldona 1 maali Nigeriaa vastaan. Lopulta vuonna 2021 Argentiina onnistui Messin johdolla voittamaan Copa Amerikan. Messi pelasi kaikki 7 ottelua ja laukoi yhteensä 4 maalia. Messin ura FC Barcelonassa oli loppuun asti menestyksekäs. Jokaista voitettua turnausta ja pokaalia tai palkintoa ei ole kuitenkaan järkevää listata tämmöisellä videolla. Jos sä haluat kaiken kattavan listan, niin mä laitan tonne videon kuvauskenttään linkin. Messin tilastot FC Barcelonan paidassa on kuitenkin aika huikeeta luettavaa. Kaikkiaan Messille kertyi 520 La Ligan ottelua, jossa hän teki yhteensä 474 maalia ja antoi 216 maalisyöttöä. Mestarien liigassa otteluita kertyi yhteensä 149. Näissä Messi viimeisteli 120 maalia ja syötti 41.
Jos lasketaan kaikki sarjat ja kilpailut yhteensä, Messi pelasi Barcelonassa 778 ottelua, jossa hän teki 672 maalia ja 303 syöttöä. Elokuussa 2021 tuli kuitenkin jymy-uutinen, kun FC Barcelona ilmoitti, että Messi ei enää jatka seuran riveissä. FC Barcelonan tiedotteen mukaan Messi ei jatka seurassa taloudellisten ja rakenteellisten syiden takia. Tämä siitä huolimatta, että molemmat osapuolet oli päässyt jo yhteisymmärrykseen uudesta 5-vuotisesta sopimuksesta ja Messi oli suostunut palkan alennukseen. Kyse tässä oli siitä, että tuossa vaiheessa aikamoisiin jättivelkoihin ajautunut FC Barcelonalle oli määrätty tämmöinen palkkakatto. Ton ilmoituksen jälkeen alkoi tietysti ihan valtava huhumylly, mikä olisi Lionel Messin seuraava seura. Tuolloin mainittiin, että Paris Saint-Germain ja Manchester City olisi ainakin Messin perässä. Lopulta PSG oli seura, johon Messi päätyi. Asiantuntijoiden mukaan Messin liittyminen PSG:n vahvuuteen oli inhimillisten, pelillisten, taloudellisten ja poliittisten syiden summa. Yle Urheilun asiantuntija Erkka V. Lehtola arveli siirron vahvistuttua, että suurin motiivi Messille oli muut PSG:ssä pelaavat henkilöt. Näitä olivat esimerkiksi entinen Barcelonan joukkuetoveri Brassi Neymar sekä Messin maanmiehet Angel Di Maria ja Leandro Paredes, jotka molemmat olivat Messille läheisiä. Toki myös taloudelliset syyt paino aivan varmasti tässä vaakakupissa. PSG:n takana häärii Qatar, joka oli perustanut vuonna 2004 valtio-omisteisen hallintayhtiö Qatar Sportsin, jonka virallinen tehtävä oli tehdä voittoa, jota sitten käytettäisiin Qatarin valtion urheilu-, vapaa-aika- ja viihdeprojekteihin. Qatarin valtion rahoittama PSG maksaa aika huikeita palkkoja pelaajilleen. Messin tultua seuran riveihin PSG:n palkkabudjetti oli sillä kaudella aikamoiset 280 miljoonaa euroa. Messin osuus tuosta potista oli 35 miljoonaa. Hyökkäyskolmikon muut tähdet ei myöskään joutunut tyytyyn pikkuhiluihin. Brassitähti Neymar nettosi 30 miljoonaa kaudesta ja ranskalainen Kylian Mbappe 20 miljoonaa euroa. Toisaalta kyllähän maailman suurimman kaasukentän omaavalla Qatarilla on sitä millä mällätä. Tärkein poliittinen motiivi Messin siirron takana oli vahvistaa Qatarin kuvaa merkittävänä kansainvälisenä toimijana, johon liitetään voimakkaita positiivisia arvoja. Tuolloin rikkaat PSG:n omistajat arveli, että nämä Messin omat henkilökohtaiset arvot jotenkin sitten myös assosioituisi heihin. Mun mielestä urheilijoiden muuttuminen suurvaltojen tämmöisiksi mannekiineiksi on aika ongelmallista, tosin politiikka on ollut aina läsnä urheilussa. Tämmöisessä tapauksessa kuitenkin pelaajat joutuu helposti erilaisten intressien väliin, eikä he voi ehkä sanoa kaikkea, mitä he ajattelee. Jos nyt miettii Messiäkin, niin kaverilla on 404 miljoonaa seuraajaa Instagramissa, joka tekee Messistä yhden maailman seuratuimmista henkilöistä. Tuore Messin kuva, jossa hän on MM-voittopokaali käsissään, on tällä hetkellä Instagramin tykätyin kuva kautta aikojen. Edellinen ennätyskuva oli muuten kananmunasta. Kuka muistaa tämän hauskan kuvan? No oli miten oli, niin ensimmäisellä kaudellaan parisilaisseurassa Messi voitti Ranskan mestaruuden ja viimeisteli liigassa yhteensä 6 maalia. Aivan tahraton ei Messinkään julkisuuskuva ole. Vuonna 2016 nimittäin paljastui, että Messi ja tämän isä olivat omistajina veroparatiisiyhtiö Megastar Enterprisesissä, jonka panamalainen asianajotoimisto Mossack Fonseca on perustanut vuonna 2012. Messin yhteydet veroparatiisiyhtiön paljastui näistä niin kutsutuista Panaman papereista. Panaman paperit olivat julkisuuteen vuodettuja luottamuksellisia asiakirjoja, jotka sisältävät yksityiskohtaisia tietoja yli 214 000 offshore-yhtiöstä ja niiden veroparatiiseihin sijoittamista varoista. Offshore-yritykset on tämmöisiä yrityksiä, jonka liiketoiminta tapahtuu jossain muussa maassa kuin siinä maassa, joihin ne on alun perin perustettu. Näin pyritään tietysti saamaan mahdollisimman lempeä verokohtelu. Nämä Panaman paperit koostu yhteensä yli 11,5 miljoonasta asiakirjasta lähes 40 vuoden takaa aina vuoden 2016 kevääseen asti. Asiakirjat on peräisin tuosta mun äsken mainitsemasta panamalaisesta Mossack Fonseca-lakiasiantoimistosta. Noissa Panaman papereissa paljastuu myös suomalaisia nimiä. Muutenkin tämä keissi alkoi nyt kiinnostaa mua todella paljon, joten ehkä mä teen siitä joskus oman videon.
No sinänsä tämmöisessä veroparatiisiyhtiön omistamisessa ei ole mitään laitonta. Laitonta sen sijaan on veronkierto ja veropetokset. Lionel Messi ja hänen isänsä tuomittiin veropetoksesta, jonka suuruus oli 4,1 miljoonaa euroa. Rangaistuksen oli 21 kuukautta ehdollista vankeutta sekä 3,7 miljoonan euron sakot. Messi valitti tuomiostaan, mutta korkein oikeus ei muuttanut tätä aikaisempaa tuomiota. Kukaan ei varmasti ole voinut välttyä siltä tiedolta, että Argentiina voitti viime sunnuntaina Katarissa järjestettyjen MM-kisojen mestaruuden. Tämän turnauksen juhlituin mies oli ehdottomasti Lionel Messi. Messi teki finaalissa Ranskaa vastaan ottelun avausmaalin ja osui myös toisen kerran varsinaisen ottelun lisäajalla. PSG oli muuten hyvin edustettuna finaaliottelun maaleissa. Messin lisäksi nimittäin myös Kylian Mbappé iski Ranskalle hattutempun. Kaiken kaikkiaan toi finaali oli aika uskomaton jännitysnäytelmä, enkä mä nyt hetkeen muista, että vastaavaa olisi nähty MM-kisoissa. Tää voi tosi johtua siitä, että noista monista edellistä kisoista on jo niin pitkä aika. Finaali oli Messille jo uran 26. MM-lopputurnausottelu, ja hän siirtyi sen ansiosta eniten pelejä pelanneiden listan kärkipaikalle. Lisäksi kun Messi iski Argentiinan 1-0 johtoon, tuli hänestä MM-historian ensimmäinen pelaaja, joka on onnistunut maalin teossa yhden lopputurnauksen jokaisessa 4 pudotusottelussa. Ennätykset ei lopu vielä tähän. Messi nimittäin ohitti finaalissa italialaisen Paolo Maldinin eniten minuutteja pelanneena pelaajana. Näiden MM-kisojen päätyttyä voidaan jälleen tarkastella tuo kysymystä, Messi vai Cristiano Ronaldo. Messi on nyt maailmanmestari ja hänet valittiin toistamiseen turnauksen parhaaksi pelaajaksi. Cristiano Ronaldolta puuttuu nämä molemmat ja mun aika vaikea kuvitella, että hän tulisi kumpaakaan näistä enää saavuttamaan. Toisaalta pelaajien paremmuutta voidaan mitata myös muullakin kuin turnausvoitolla ja erilaisilla palkinnoilla. Finaalin jälkeen koettiin myös hetki, joka on nyt toden teolla raivostuttanut jalkapalloväkeä ja muitakin ihmisiä. Palkintoseremoniassa nähtiin nimittäin tilanne, jossa Katarin emiri Hamim bin Hahad al-Thani onnitteli maailmanmestarijoukkueen Messiä kietomalla tämän ylleen juhlavan kaavun. Kyseinen kaavun, jonka arabian kielen nimi on bist, pukeminen jonkun päälle assosioituu juhlaan, hyväksymiseen ja kunnioitukseen. Helsingin yliopiston Lähi-idän ja islamin tutkija Hannu Juusolan mukaan kyseessä on normaali kunnianosoitus arabimaissa. Kyse ei ole siis pelkästään Katariin liittyvästä asiasta. No, somessa ja muuallakin mediassa tästä nyt on toden teolla pahoitettu mieli. Kaavun pukemista Messin päälle pidettiin häikäilemättömänä PR-temppuna. Brittiläinen The Telegraph julkaisi artikkelin loppuottelusta otsikolla Outo kaapu pilasi jalkapallon MM-historian hienoimman hetken. Mä en nyt oikein osaa nähdä tätä asiaa ihan tolla tavalla. Mä ymmärrän kyllä kritiikin Kataria kohtaan näiden kisojen järjestelijämaana ja muistakin ihmisoikeuskysymyksistä, mutta mun on hirveän vaikea nähdä, että tämmönen kunnianosoituksena annettu kaapu, joka vielä on yleisesti arabimaissa käytössä, olisi jotenkin näin iso negatiivinen asia. Mun mielestä kritiikki kannattaisikin kohdistaa tällään vähän laajemmin urheilubisneksiin ja ehkä siihen, että minkä takia Katar ylipäätänsä sai nämä kisat itselleen. Jokaisella saa tietysti olla omat mielipiteet ja olisikin mielenkiintoista kuulla, mitä te ajattelette tästä tuolla kommenttikentässä. Mä päätän tämän videon siihen totemukseen, että Lionel Messi on mun mielestä kaikkien aikojen paras jalkapallon pelaaja. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä kanava tilaukseen ja me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!